saa pidettyä viivan kiinni ja nyt tulee Ville Leskiselle paikka. Leskinen veivaa ja sieltä on tulossa myöskin ensimmäinen boksi tälle iltaa. Leskinen veivaa sillä tavalla, että lailliset keinot eivät keltapaitaiselle vierasjoukkueelle riitä hänen pysäyttämiseksi. Joona Koppanen kääntää uudelleen ja menee etukulmasta ja meneekö sisään? Meneekö sisään tuo laukaus? Siellä on Ilves-pelaajilla jo kädet pystyssä, mutta Bertrand painaa toiseen päätyyn ja nyt mennään puhelimeen. Yllättävää on nyt Joona Kopposen laukaus tuo etukulmaan ja miten se näyttää livekuvassa, että se menee sisään tuo ja kimpoaa maalin sisältä ulos. Katsotaan vielä. Joona Koppanen pyyhkäisee pölyt ensimmäisellä, mutta sitten etukulmaa kohden. Ja meneekö se sisään? Kyllä se siltä vain näyttää. Jatkotilanteessa vielä uusi Ilves-paikka, jonka Rynnesku jollakin ihmeen keinolla torjuu. Kyllä näin on, että se muuten menee tuosta sivuverkosta. Ja vielä nähdään, Joona Koppanen heittää ja kyllä sillä Rynnäksellä mielestäni nyt sitten tästä isommasta kuvasta katsottuna ei maalia ja vihdoin ja viimein se tuomio sieltä tulee. Lepauksella pysyy kiekko hetken aikaa mukana, sen jälkeen Mäenalainen vahva karvaus ja Ville Leskinen on nyt läpi. Leskinen ja se on vuoro varmasti ylänurkassa, Kärpät johtaa 1-0 ja nyt saa Teemu Lepaus kyllä ottaa oman piikkiinsä tämän maalin Ilves leiristä, mutta jälleen lähtee Koivula hakemaan omaa ratkaisua, totta kai maalintekijän luonehan hän lähtökohtaisesti on. Ronkainen, sen jälkeen Niklas Lasu vähän onnekkaastikin kiekkonet Lasulle. IFK Ässät 2-2, Ryan O'Connor siellä ylivoimamaalintekijänä. Mäenalainen, kiekko pomppii hänelle siihen, mutta ei pääse kääntämään kohti maalia. Ronkainen viivan myötä, sitten sen jälkeen Ronkainen heittää maalille. Ja kuka siellä on ohjaamassa? Onko se Niklas Lasu, joka ohjaa? Se muuttaa kyllä niin selkeästi suuntaa, että kun Ronkainen heittää viivalta kiekon maalille, niin onko se Niklas Lasu vai Taneli Ronkainen, joka tuo maali tekee? Siellä on kärppäpelaaja, siellä on Mäenalan, siellä on Niklas Lasu maalin edessä. Vielä ei ole tälle SM-liigan selvästi tehokkaammalle kentälliselle maalimerkintöjä tullut, mutta vielä on aikaa. Hakanpää tinttaa viivasta, sen jälkeen Ruohomaan ja tämä ilta on 3-0. Nyt sitten hukkuu vähän Ilves maalin edustalla oman pelaajan merkkaaminen. Hakanpää tinttaa kovan laukauksen viivasta. Antti Lehtonen torjuu sen olkapäällä eteensä. Ja irtokiekossa on sutimassa Mika Ruohomaa. Ruohomaa näyttäisi ensinnä yrittävän syöttöä. Ja 11 hyökkääjänä Ilveksellä, kun Lasu puolestaan hassuttelee laatikaista. Sen jälkeen tulee Mäenalainen, sen jälkeen tulee Ville Leskinen. Ja kyllä nämä nyt vähän näihin löperöihin virheisiin Ilveksellä nyt puolestaan nämä tilanteet menevät. Jos 3-0 oli merkkausvirhettä tuolla maalin edessä, niin nyt sitten vie Niklas Lasu kuin tikkukaramellin lapselta kiekon Arto Laatikaiselta tuossa Ilves-siniviivan tuntumassa.